täytyy loppua. No hei, mitä? Ei tää voi jatkuu näin, mä oon huolissani susta. Mulla on nyt kiire, mä en nyt jaksa. Anna mulla nyt hetki edes sun hei, aikaa. katellaan huomenna, noniin moi. Mitä vittuu oikeesti? Miten sä pääsit tänne? Hei, mä sanoin sulle kerran. Hei, joo, vittu, voidaanko katsella vaikka huomenna? Voit itse poistua sitten täältä. Noniin. Vittua. Sieltä voi muuttua, sulla on toivoa. Mä en jaksa kuunnella oikeesti. Luottaisit muhun? Mä sanoin sulle jo kerran. Sä et oo vielä antanut mulle sitä hetkeä silleen. No hei, oikeesti, please, vittu sä tuli mun kämppään jotenkin. Mua ei kiinnosta niinku nyt kuunnella sua. Kyllä mä selviin. Homma ei voi jatkua. Tiedän, että on oikeeta, mutta ei sen tarvitse määrittää sun elämää. Sen takia sillä ei oo mitään merkitystä. Mun terveydellä ei oo mitään merkitystä. Oikeesti, me diilaan sen asian kanssa huomen. Jätä minun rauhaa. Miten tää menee sun omasta mielestä? Ihan hyvin menee. Taas mennään samoille raiteille. Tiedätkö, minä handlaan tän asian just sillä tavalla, miten me sen käynkin läpi. Ei sillä ole mitään merkitystä. Mulla ei oo siis mä huomen sit minä oikeesti vittu teen ihan mitä vaan, mut nyt annat mun olla. Menneet on menneet. Mä oon sanonut sulle jo monta kertaa. Et mä en oikeesti vaan vittu jaksa. Et tiedätkö, että tää on ihan ok. Tää on nyt mulle ihan ok tää tilanne. Katellaan. Tällaista on Vesan kanssa päivästä toiseen. Onko se yhtään helpottanut matkan varrella?
Ei todellakaan. Jossain vaiheessa tuntuu, että on pahentunutkin vaan. Mutta ei auta. Se on jatkettava. Olisiko pikkuhiljaa aika lopettaa? Joo, huomenna.